Ja me Sirvisaaren kujanjuoksu perussuomalaisten ryhmäkokoukseen, ehkä viimeistä kertaa. Eikä mies paljon pukahtanut. Miten kommentoit tätä eroa? Blogissa kommentoin. Odotelkaa rauhallisesti. Myöhemmin Hirvisaari kuvasi Twitterissä päiväänsä vauhdikkaaksi. Puoluejohto ilmoitti edustajan saavan puolueesta potkut. Virallinen päätös tulee myöhemmin. Sen takia, että katsomme, että hänen toimintansa on puolueen etujen vastasta ja puolueen linjan vastasta. Hirvisaaren vieras teki viikko sitten natsitervehdyksen eduskunnan lehterillä ja Hirvisaari otti kuvan, joka levisi sosiaalisessa mediassa. Tänään Hirvisaari joutui puhemiehen puhutteluun. Heinäluoma antoi hänelle huomautuksen. Tämä on järeen toimi, mitä nykyinen puhemies virassaan on käyttänyt. Tällainen toiminta on täysin sopimatonta niin eduskuntavieraalle kuin kansanedustajallekin. Natsismi aiheutti 6 miljoonan juutalaisen kuoleman ja Euroopan historian suurimman katastrofin. Siihen ei voi mitenkään suhtautua vähätellen, eikä se edusta mitään huumorin lajia. Hirvisaari pyysi omassa tiedotteessaan tapausta anteeksi ja sanoi, ettei hyväksy natsismia. Puhemiehen mukaan perussuomalaiset ovat kokeilleet rajoja aikaisemminkin. Halla-aho, Hakkarainen, Olli Immonen ja lukuisa joukko paikallispoliitikkoja. No, tässä on ollut tämmöistä valitettavaa urheiluhenkeä, että on käyty tavallaan kokeilemassa, että mitä kaikkea voi tehdä ja mitä kaikkea voi sanoa. No, minun mielestäni Teuvo Hakkarainen ei ole tässä kategoriassa kuin James Hirvisaaren erottamisasia. Eduskunnassa Hirvisaaren toilailujen pelättiin herättävän kansainvälistä huomiota ja pilaavan Suomen mainetta. Saattaa herättää ja toivottavasti myös se herättää, että tällaisesta toimenpiteestä seuraa puolueista erottaminen. Soini kiistää puolueen hajoavan tai sen, että puheenjohtaja haluaa tehdä perussuomalaisista salonki- ja hallituskelpoista. Puolue mihkeä hajoaa. Tässä on viesti kaikille, että tämä ei tässä puolueessa käy.